Karu 25 Turusta striimalle. Silloin tällainen RPtä ja viikonloppuisin satunnaisesti juomalivejä. Tai no nykyään ehkä vähän niinku useamminkin. 28-vuotias mies Turusta. Korpela tuli Hei, Rissonen, onko Korpela joku uusi teillä? Ja nyt se mansikki on kuollut. Joko ei oo petaa? Ja sillä oli A-luokan pistää tolleen rasittelevisti. Ois. Kenelle? Kenelle? Mitä se sanoo? Jostain rasitteesta se puhuu. Jostain, en tiedä, onko joku rasite. Hirvosella on kato hirveä rasite. Eikä muuten varmasti vedetä karaokea tänään. Mitä sä nyt selität? Täh, kui? Mitä striimata? Juot viiniä ja kaljaa ja hait jotain inventaarioa tänään ja... Vittu sanomaan tonne perin. Striimailet ja... Joo, sori, mä puhun vaan omieni tässä. No mä vähän ajattelin kanssa. Ei vittu. Voiko tästä liukua niinku GTAs? Voi. Tämä koittaa. Anna mennä. Hekku, tuu vittuun sieltä alta. Pian. GTA 25. Varmaan repesi kiveksi. Tää oli hei yhtä laadukas liuku kuin sun RP-striimi. Idioottia, ihan edesvastuuton, jumalauta. Jos minä sanon, että minä en tekemään jotain vastuutonta, niin minä pissaan saatana golfkentälle, enkä saatana käydä kenenkään kontteja tai autoja tai ryöstele pankkeja tai saatana kidnappaile ihmisiä tai levittele perättömiä juoruja parisuhteesta saatana pitkin Poria. Ymmärrätkö sinä, että tässä kylässä on 80 pinnaa ullataalasmaita ja 20 pinnaa seppotaalasmaita, niin ei täällä saatana mikään pysy samana. Se, että joku kuulee, että me ollaan tänään seurusteltu, niin huomenna me ollaan jossain naimisissa. Ymmärrätkö tekee? No ymmärrähän minä sen, mutta kun sanoin väärin. Mutta kun perkele, kun se oli Aslakki Huono artikulaatio. Sinä lähdet äidinkielen oppitunne. Minä rupean pitämään 11 tuntia. Äidinkieli, artikulaatio, asioiden esille tuonti, kaikki nyt käydään läpi. Vittu, jos Lissu olisi täällä, niin sinä saisit pesäpallon aivan. Kunnossa. Mitä vittua? Voisiko tämä nyt aueta sitten? Keke on linnassa ja saatana pyykinpesukone hajoaa ja vittu tietokone sammuu kesken striimi. Mitä vielä? Oliko jotain muuta? Vittu varmaan tulipalo syttyy, koska mun auto varastetaan pihalta ja vittu jääkaappi tippuu lattiasta läpi ja kaljat vittu kaikki räjähtää tonne. Mitä vielä? Oliko jotain? Mitenkä teillä on mennyt tämä päivä? Vittu mä en näe mitään, mulla on bokseri päässä. Vittu. Ai saatana! Ei oo, kato. Paha missä mainitaan. Joo, sitä on liikaa otettu, mä en tarjoile sulle enää. Näyttävä sisään. No, eikö? No, kerro. Ninja-isku! Toimiko se etänä? Hirmeli myös tuntuu, että Samu sais ehkä heittää veivisä. Harmillista. Ei ainakaan puhu enää mitään.